Tervetuloa Toipumisen taajuudella podcastiin. Täällä me puhutaan rehellisesti ihmisyyden kipupisteistä ja kasvusta niiden yli. Jokaisessa jaksossa me sukellamme siihen, mikä estää meitä voimasta hyvin ja mikä auttaa meitä toipumaan erilaisista elämän haasteista. Puhumme myös tunteista, tunnelukoista ja siitä, miksi itsemyötätunto ei ole heikkoutta, vaan rohkeutta. Jos etsit selkeyttä, lohtua tai inspiraatiota omalle polullesi, olet juuri oikeassa paikassa. Tervetuloa kuuntelemaan terapeutti Camillan ja sairaanhoitaja Sannan ajatuksia näistä aiheista. No niin, Camilla. Toipumisen taajuudella ollaan taas pitkästä aikaa ja tunnelukkojen parissa. Joo, tosiaankin pitkästä aikaa taas on aikaa vierähtänyt, mutta hiljaa hyvää tulee, niin kuin vanha sanonta sanoo. Tällä kertaa meillä on vuorossa tämä uhrautumisen tunnelukko, ja sehän on läheistä sukua tälle meidän lempilapselle, läheisriippuvuudelle. Miten, Camilla, osaatko sä sanoa ei, vaikka tekisi mieli myöntyä ja sanoa, että kyllä? No tänä päivänä kyllä, mutta siis kyllä osaan sanoa ei, mutta en ole kyllä pystynyt jossain elämänvaiheessa ja nyt tässä kun on toipumisen tiellä, niin se on ollut yksi semmoinen niin kuin harjoiteltava asia. Ja nyt jos siellä kuulija heti ajattelee, että tämä uhrautumisen tunnelukko ei koske minua, niin jatka vaan kuuntelemista, niin voi kuitenkin tulla jotain pointteja, että se ei ole aina niin yksiviivasta. Et varsinkin tämä niinku, tuntuu, niinku tämä uhrautumisen tunnelukko, se voi niinku näyttää tosi kauniilta ja hienolta, että on auttamista ja on niinku joustamista ja semmoista, mutta siinä onkin sitten ero, että onko se niinku semmoista tervettä auttamista, että onko se valinta vai onko se niinku pakko. Eli heti jos se on pakko, niin silloinhan se ei enää palvele itteensä. Tämä on vaikea asia. Joo, voi näyttää sillain niin vahvalta ja menestyvältä ja pärjäävältä ja ei tarvitse auttaa, hyvin itsenäinen ja uskaltaa tukeutua vaan itteensä ja se avun pyytäminen voi niin tuntua tosi hankalalta, ei uskalla pyytää keneltäkään apua. Mistä se sellainen sitten voisi niin kuin kummuta, tämä tämmöinen uhrautuminen? Mistä se lähtee rakentumaan? Niin kuin kaikki tunnelukot, niin pääosin ne tulee sieltä lapsuudesta, niin kuin ollaan puhuttu, että ne on vähän semmoisia selviytymiskeinoja, että on helpompi sitten ollut suostua johonkin asiaan, kun sitten alkaa vänkäämään, että ei halua tehdä tai jotain vastaavaa, että se nyt on yksi tapa. Ja sittenhän se on niin kuin keino ehkä paeta sitten semmoisia hankalia tunteita, ehkä silloin lapsena joo ja sitten niin kuin aikuisenakin, että mieluummin sanoo joo ja tekee tosi vaikka pitkän työpäivän, vaikka niin kuin olisi pitänyt lähteä teatteriin tai oli sopinut vaikka ja mitä, mutta helpompi niin kuin sanoa sitten, että minä teen sen työn vuoron vaikka. Jos ajatellaan minunkin tätä työkenttää, että kun tehdään tätä päihdekuntoutustyötä ja tarkastellaan näitä päihdeperheen rooleja, niin kyllähän siellä aika monta kertaa on siellä taustapeilissä sitten niin kuin myös se, että sä joudut ottaa sitä vastuuta hyvin pienestä ja mitätöimään niitä omia tunteita ja tarpeita. Et ole kenties saanut niihin minkäänlaista vastakaikua, olet jäänyt yksinään niiden tunteiden kanssa, että mulla ei ole niinku tavallaan oikeutta olla tavallaan niinku vaativa ja tarvihteva siinä perheessä, vaan mun pitää olla semmoinen hiljainen ja näkymätön uhrautuja ja tehdä kaikkien muiden puolesta niitä juttuja, että se perhe jollakin tavalla pysyisi kasassa. Sitä voi miettiä niin kuin omalle kohdalle, että pystykö siellä lapsuudessa vaikka sanoa ei johonkin asiaan. Vai oliko niin, että äitille pystyi vaikka sanomaan tai isälle ei tai päinvastoin, että se voi olla tällaisiakin niin kuin juttuja. Ja sehän ei mikään vika ole, että on niin kuin tämmöinen tunnelukko syntynyt. Että se on ollut niin kuin selviytymiskeino ja se on ollut tosi tarpeellinen silloin lapsena. Kyllä. Näin se on. Ja
Sitten jos ajatellaan sitä dynamiikkaa siellä lapsuuden perheessä, niin ei siellä ole toillakaan tarvi olla sitä päihdetaustaa. Että siellä voi olla ihan oikeasti vaan sellainen olosuhde, että esimerkiksi toinen vanhemmista on vaikka masentunut. Yksinkertaisesti siellä voi olla liikaa sitä tekemistä, liikaa sitä huomion jakamista, paljon esimerkiksi sisaruksia tai muuta, että täytyy jollakin tavalla pyrkiä sitten helpottaa sitä perheen arkea. Että ne on niin moninaisia erilaisia syitä, mistä tämä uhrautumisen tunnelukko lähtee rakentumaan. Että ei me voida yhdessä podcastissa niin niitä juurisyitä kovin täydellisesti me ei pystytä niitä täydellisesti avaamaan, vaan ne on hyvin niin jokaisen itsensä tehtäviä. Ja terapiassa näitä voi miettiä sitten niin kuin jonkun toisen ihmisen kanssa sitten, että mikä se just itsellä on ollut ja onko sillä lopulta merkitystä, mistä se on tullut. Itse kun on ratkaisukeskeinen lyhytterapeutti, niin toki käydään asiakkaan kanssa lapsuuttakin, jos hän niin haluaa ja näin, mutta tavallaan, niin kuin, että se keskittyy lähinnä siihen tähän päivään ja miten se näkyy sitten tänä päivänä se. Että onhan se ehkä kiva tietää, mistä se on sitten tullut, mutta ei se aina tule välttämättä edes selville. Niin, se vaatii jonkunlaisen tutkimusmatkaa sinne omaan sisimpään, että niitä juurisyitä sitten edes näkemään. Ja en mä tiedä, onko se sitten aina tarpeellistakaan, mutta niin kuin monta kertaa sanotaan, että historiasta voi oppia, niin se on sitä historiaa, joka parhaimmillaan sitten tulee näkyväksi, kun niitä asioita uskaltaa tarkastella ja pohtia. Että mitä ja saa sitä ymmärrystä itselleenkin. Ei sitä tarvitse todistella kellekään. Joo, mutta sitten miten tämä niinku uhrautuminen, tämä tunnelukko sun mielestä arjessa voisi näyttäytyä? No, mulla itsellä se on näyttäytynyt sillä, että mä oon hirveän tommonen omillaan pärjäävä. En osaa pyytää sitä apua ja on itsenäinen ja se avun pyytäminen on oikeasti niinku tosi hankalaa ja vaikeaa. Ja sitten jos mulla on, mä oon jonkun verran tehnyt itteni kanssa tämänkin tunnelukon suhteen töitä, mutta jos mulla on sellainen tilanne, että mulla on kuormaa hyvin monelta eri suunnalta ja sitten tulee niitä vaatimuksia esimerkiksi hyvin monelta eri suunnalta, enkä osaa sanoa sitä eitä, niin pahimmillaan se näkyy sillä tavalla, että meillä on burnouttia ja sitten loppuviimein ollaan jossain niin kuin masennuksen kourissa, kun me ei vaan niin kuin kerta kaikkiaan selvitä tästä elämästä. Tuntuu, että mulla on sitä taakkaa kannettavana niin hirveästi, että yksin ei enää jaksa. Ja siinä kohtaa tulee se pysähys sitten, että hei, tarvisinkohan mä jotakin ulkopuolista apua tähän mun tilanteeseen, että mä rupeais taas tuntuu niin kuin elämisen arvoiselta. Ja ne sellaiset asiat, että kun tulee niinku oikein semmoinen, voisi puhua vaikka niinku möykystä tai solmusta tai jostain, mikä tulee sinne, niinku, mulle tulee ehkä niinku mahaan sellainen epämiellyttävä tunne, kun mun tekisi mieli kieltäytyä jostain asiasta, ja sitten se tuntuu vaikealta, että ei oikein, että tämä ei nyt, mä en pysty sanomaan, mä en pysty kieltäytymään, vaikka mieli tekisi. Niin ihan pieniä yksinkertaisia juttuja, mistä se lähtee sitten se kurssi oikeenemaan. Ottaa vaikka autin, että mä en nyt just tällä hetkellä osaa sanoa, että pystynkö mä tulemaan tai pystynkö mä tekemään tätä juttua, vaan mä keskustelen vaikka puolison kanssa tai hän yleensäkään keskustele kenenkään kanssa. Jos mä jotakin haluan tehdä, niin mä voin kyllä ihan itsenäisesti sen asian päättää. Hyvä keino ottaa se pieni time-outti siihen, että saa sen voiman kasattua siihen, että kuule ei käy. Niin. Ja se on kyllä niin kuin ihmeellistä just, että miten se voikaan olla niin vaikeaa. Ja sitten mikä syyllisyys siitä tulee, tai mullakin on tullut. Ja sit vielä se, että sit mun tekee mieli niin kuin selitellä, että miksi mä en niin kuin voi
Mä oon monta viestiä laittanut esimerkiksi niin kuin työpaikalle tai johonkin, kun mä oon tehnyt erilaisia töitä. Ja sit mä oon, että ei hitto, että en mä pääse tolloin. Niin mä oon sit laittanut, että valitettavasti en pääse. Ja sitten joku 5 eri lausetta, niin kuin, että kun minulla on sitä ja tätä. Ja sitten mä oon, että ei hemmetti, eihän ne muutkaan selittele. Niin en minäkään selittele. Mä vaan nykyään laitan, että valitettavasti ei sovi. Juuri Mutta niin. tekisi taas. Mä vieläkin saan itteni kiinni siinä, että mä oon kirjoittamassa tai selittelemässä jotain, mutta ei tarvi. Ja kieltämättä, jos joku mulle kieltäytyy jostain ja eikä sano syytä, niin kyllä se mua ärsyttää. Että ihmisellä, jolla ei sitä uhrautumisen tunnelukko on tai on siitä toipunut, niin tosiaan ei selittele juurikaan. Ja sitten sit se ärsyttää, että miksei se tule vaikka. Ja se kulma, mistä mä oon niin oivaltanut, että miksi se mua ärsyttää, että jos niin joku pystyy kieltäytymään tuosta, että ei käy ja ei niin perustele sitä mitenkään, niin se vaikuttaa mun mielestä, kun mulla on uhrautumisen tunnelukko, niin se vaikuttaa siltä, että onpas toi itsekeskeinen. Oikeasti vaan sitä, että hän osaa laittaa ne omat rajat ja pitää siitä omasta hyvinvoinnistaan tavallaan sillain niin kiinni terveellä tavalla, että niitä rajoja ei ylitetä. Ja mä sitten ajattelin, että no onpas tuo nyt tommonen. Niin. Että kyllä. Kehtaakin sanoa ei, eikä perustele millään tavalla. Mutta se onkin sitä kateutta, kun ei itse aina osaa. Niin, siitä se varmaan tulee. No parisuhteessa tämä voi näyttäytyä sillä, että välttelee sitä riitaa, että antaa aina puolison vaikka päättää ja sitten lopulta ne omat tarpeet ja niin kuin jää ihan jalkoihin. Ja siitähän tavallaan opettaakin, ja myös ystävyyssuhteista, jos aina vaikka kuuntelee, ja eikä sitten koskaan, vaikka itsekin haluaisi vähän avautua, mutta sillä ystävällä on niin paljon sitä asiaa, niin ei tässä itse jaksa enää puhua. Niin tavallaan myös sit sillä opettaa sitä toista käyttäytymään tietyllä tavalla, jos aina vaan sitten itse niin sanotusti uhrautuu. Kyllä. Sanoit tuossa aikaisemmin sen syyllisyyskulman, niin se on myös hyvin sellainen niin kuin mainittamisen arvoinen asia, että millä tavalla se uhrautuminen näkyy tavallaan niin kuin siinä perhedynamiikassa. Mulle tulee valtava syyllisyys, jos mä joskus otan vaikka itselleni jonkun vapaapäivän. Mulle tulee valtava syyllisyys, jos mulla ei ole lapset siellä mukana siellä tai puoliso ei ole mukana, että mä nyt itteeni varten on järjestänyt jotakin sellaista, mikä on mukavaa. Ei mulla voi olla tällaista hetkeä niin kuin yksinään. Mun pitäisi laahata sinne koko perhe vähintäänkin mukaan. Ja sitten jos siihen ei ole varaa tavallaan, tai se voisi olla vaikka esimerkiksi sellainenkin tilanne, että mä ostan itselleni jonkun vaikka turhakkeen. Mä oon halunnut jonkun vaikka käsilaukun. Mä en kyllä osta käsilaukkuja, tai huono esimerkki. Mutta jos nyt ajatellaan, että mikä tahansa, että mä haluan vaikka itselleni uuden hupparin, ja mä en välttämättä sitä tarvisi, mutta mä niin kuin haluaisin hemmotella itseäni jollain sellaisella, että mä käyn ostamassa itselleni hupparin, ja lapsi tarvisi hupparin. Tai ei sekään välttämättä tarvisi sitä hupparia, se voisi niin kuin kulkea vähän uudemmassakin hupparissa. Ja mulle tulee valtava syyllisyys siitä, että mä ajattelenkin sitä, että mä aion ostaa itselleni, kun se lapsikin saattaisi tarvita kuitenkin sitä hupparia, tai puoliso, tai kumminkaima, tai joku. Mutta että se tulee siitä se syyllisyys myös, jos on uhrautumisen tunnelukko, että suunnitteleekaan itselleen jotakin mukavaa. Ristystä, rahanmenoa. Mulle oli hyvä tästä uhrautumisesta toipumisessa. En sano siis, että on vielä ihan perillä, ihan toipunut tästä, niin kuin, että on hyvin paljon vielä sellaisia uhrautumista, mutta se, että sen huomaa, niin sehän on se yksi tietysti aina hyvä. Mutta tuli esimerkki omasta elämästäni, se oli sitä korona-aikaa ja mulla oli leikattu toinen lonkka ja mulla oli siis iso leikkaus. Eli mä kävelin kepeillä ja mulla oli tosi hankala liikkua ja sitten sit mä sain vielä siis koronan. Eli mulla oli se korona ja vaikea liikkua ja mun tyttö tulee, joka on ollut vaikka, mitäkään nyt olisi ollut silloin 10 vai 9, niin että onks aamupalaa? Niin mä niin kuin aloin könytä siitä niin kuin, ylös ja mä olin niin kuin ihan oikeasti niin kuin menossa tekemään hänelle sitä aamupalaa.
kun mies sitten sanoi, että mihin sä oot menossa? Sitten mä ajattelin, että tytölle aamupalaa. Sitten sä oot herranjestas, että sullahan on korona ja tytöllä ei ole. Ja tyttö osaa kyllä ihan itse tehdä sen aamupalansa. Ja sitten on vielä vaikea liikkua ja kepeillä, niin siinä mä niin kuin tajusin, että ei vitsi, että miten uhrautuvainen mä olen. Ja mä siis vilpittömästi olisin niin kuin mennytkin. Ja ihan kuin tosiaan se olisi ollut jotenkin pakollista tai jotenkin. Mutta joo, se oli mulle yksi semmoinen lamppusytty, että ei ihan totta, että tosiaan mitä mä teen, miksi mä teen näin. Ja sitten muutenkin siinä, että kun on ollut tuommoisia isoja leikkauksia, ne on ollut niin kuin toisten autettavana, niin siinä on pikkusen saanut sitä perspektiiviä, että sit voi pyytääkin itsellekin. Ja kyllä mä vielä nykyäänkin saatan tytöltä pyytää jotain palveluksia ja sitten hän tekee ja sitten vastavuoroisesti mä voin hänelle tehdä, mutta ei ole enää semmoista niin kuin pakonomasta se. Joo. Mulla oli tuommoinen vastaavanlainen kokemus ehkä niin kuin siitä toisesta näkövinkkelistä, että kuinka vaikea mun on itse ollut pyytää sitä apua sitten muilta. Ja sitten on 3 vuotta, kun mulla diagnosoitiin toi rintasyöpä. Ja kuuluukohan nyt? Nyt kuuluu. Joo, siinä joku pätkäs. Joku tuli. Saa käveli tuosta ohi, niin se yhdisti sen kuulokkeisiin. No, eipä kävelin nyt sitten tuonne etäämälle. Niin olin tosiaan menossa sitten sinne isoon leikkaukseen ja tytöt oli sitten molemmat niin kuin tarjoutu mun vanhimmat lapset, että äiti, me voitaisiin lähteä sua niin kuskaamaan sinne. Mä sanoin, no eikä tarvitse, että tietenkin mä nyt menen itse, että ei siellä nyt tarvitse mitään kuskia. Ja sitten mä ajattelinkin toisin, että miksikäs ei. Saahan ne tulla niin auttamaan äitiä. Ja sitten siinä kohtaa mulla tuli tippa linssiin, kun ne istui mun kanssa hiljaa. Istuttiin siellä, kun olin menossa siellä lankamerkkaukseen ja oli vähän semmoinen nihkeä fiilis muutenkin. Iso operaatio tievossa ja ynnä muuta. Tytöt oli siinä mun mukana, niin mulle tuli oikeasti sellainen niin valtava lämmin tunne, että ensimmäistä kertaa mä otan apua vastaan. Että vaikka ei mitään muuta kuin ovat läsnä siinä, niin se tuntui tosi hienolta, oivalta. Niin. Että se toipuminen on, että mitä mä oon niin kuin tehnyt itse, niin mä oon itse työntänyt sen avun aina pois, että ei tarvitse auttaa. Niin. Se on ollut niin vaikeaa ottaa sitä apua vastaan. Niin kuin. Mikä siinä onkin, että on niin kuin halu ja pakonomainen tarvekin auttaa muita, mutta sitten itselle ei ole niin kuin armollinen, että ottaisi apua vastaan, mutta siitäkin se voi muuttua. Niin kuin mulla on nyt muuttunut, että mä kyllä pyydän apua. Joo. Mulla on mä kävin semmoisella palautumisvalmentajalla, pyysin siis häneltäkin apua siihen, koska on vähän levoton olo välillä ja semmoinen niin kuin päässä surisee niin siihen palautumiseen, niin hän sanoi mulle hienon lauseen, ja mä kirjoitinkin sen tohon. Mä luen sen siitä, koska mä voin sanoa sen väärin, että mitä itseään rakastava ihminen tekisi, jos on joku, että pitää päättää joku asia, että jossain polun varrella ja toinen lähtee toiseen suuntaan ja toinen, että mitä mä tässä teen, niin kysyy itseltään ton kysymyksen. Ja mä jotenkin pieni se mun uhrautumisen tunnelukko tuli päälle siinä, että mä ajattelin, että silloin kun mulla on ollut tämä 100% päällä tämä tunnelukko, niin vitsi toi lause olisi kuulostanut ihan hullulta, ihan semmoiselta hyvin itsekkäältä tai kuka ajattelee edes noin, mutta nyt on oikeasti niin kuin siitä tullut sitä itsemyötätuntoa ja semmoista, niin kuin, että minullakin on väliä, niin nyt mä saan kiinni tuosta lauseesta ja mä yritän muistaa sen tämmöisissä päätöstilanteissa. Joo, niinpä. Se on mielenkiintoista, että se on tämän tunnelukon ehkä se villakoira-ydin on nimenomaan se omien tunteiden ja omien tarpeiden tavallaan niin kuin, niitä ei ole. Niin. Ei saa olla. Pitää olla näkymättömissä.
Niin. Ettei vaan aiheuta kenellekään mitään vaivaa. Niin, ja sehän nyt on se tyypillinen suomalainen sanontakin, tai ei se sanonta ole, mutta silleen, että hei, keitänkö kahvia? No ei minua varten tarvitse. Saatko itse kiinni siitä? Mä ainakin Joo. huomaan sanovani sitä aika usein, vaikka Joo, että no vaikka tekisi... joku muu ei mua varten tarvitse kyllä. Niin, just toi. Joo. Just toi. Mut se on varmaan aika monella, mutta kai siinäkin on jotain tämmöisen tunnelukon kulmaa, tämän uhrautumisen kulmaa, että kyllä jos sitä kahvia haluaa, niin sitten vaan sanoo, että joo, kiitos, keitä vaan. Kyllä. Ja sitten tämmöinen, niin kuin keitetään sitä joskus niin kuin ihan vaan yksinäänkin, niin miksei sitä voisi päälle kaverille keittää sitä kahvia, vaikka ei itsekään joisi, niin ihan Niin. Joo. Niin, ja sitten kun ajatellaan tätä teemotusta, että miten nämä tunnelukot niin kuin jakautuu 5 eri teemaan, niin tämä uhrautumisen tunnelukkohan kuuluu sinne rajojen vajavaisuuden teeman alle, ja sitähän se sitten hyvin pitkälle on, että niitä tavallaan niitä omia rajoja ei osaa pitää, että ja se, että jos multa jotakin odotetaan, niin haluaisi olla aina niiden odotuksien arvoinen. Ja moni meistä päätyy sitten, niin kuin sä äsken tuossa mainitkin, niin sillä tavalla, että kuuntelemaan niitä toisten murheita ja ei oikeastaan niin kuin osaa sitten puhua niitä omia syvimpiä tunteita tai niitä ei ehkä välttämättä edes tunnistakaan, että mun tarvitsisi niistä jollekin päästä purkamaan niitä asioita sillä lailla, että me annetaan paljon, mutta ja kuunnellaan toisten murheita. Ja meistä tulee aika monesta lähihoitajia, sairaanhoitajia, terapeutteja tai sellaisia toisten murheiden niin kuin, käsittelijöitä ja ratkojia, ongelman ratkojia. Ja sehän tavallaan on myös sitten este sille meidän omalle toipumiselle. Että me voidaan keskittyä toisten murheisiin, ettei vaan tarvitse sitten niihin omiin kompastuskiviin niin kajota. Kun sitten ollaan siellä uupumuksen syövereissä. Niin. Tehdä jotakin. Niin. Eli tässä tosiaan uhrautumisen tunnelukon takana on niin kuin pelko siitä torjutuksi tulemisesta. Ja sekin, kyllä. konfliktista. Mun mielestä toi on niin ihan sitä tämän tunnelukon ydintä, että ehkä siis tämä on niin kuin, kumpi näistä nyt sitten on päällimmäisenä. Tämä on ehkä se hylkäämisen tunnelukko on vielä niin kuin tämän alla. Että mun täytyy niin kuin uhrautua, ettei mua niin kuin hylättäisi. Että se hylkäämisen pelko voi olla sitten vielä se sopimusmoottori, että miksi me toimitaan tällä tavalla, joilla ei ole merkitystä. Mutta paljon on sitten kuitenkin sitä vastuuntuntoa ja semmoista empatiaa ja paljon niin kuin hyviä puolia. Mut mistä sen sitten tietää, mitä sä ajattelet siitä, että mikä on sitä uhrautumista ja mikä on sitten sitä valintaa? Että tavallaan jos ajatellaan sitä toisten auttamista, mistä sä huomaisit sen? Mä huomaan nimenomaan siitä ehkä tänä päivänä sen, että mulle tulee sellainen nihkeä olo, että mä en niin kuin ole täysin palkein suostumassa johonkin asiaan, mutta siitä huolimatta mä en kieltäydy. Niin mä ehkä huomaan sen niistä kohdista ja mä oon opetellut ottaa sen pienen time outin sitten, tai jopa nykyään ihan suoraan sanoa, että mä en lähde tähän. Ja sitten se, että kun huomaa, että ei ne ihmiset hylkääkään siitä ympäriltä, jos mä sanon, että tämä ei käy, tai että tässä mun raja en ole tekemässä tätä asiaa, niin ei ne ihmiset sitten hylkääkään. Se on tosi mielenkiintoista, että ne on myös tavallaan ehkä ensimmäisiä semmoisia korjaavia kokemuksia näissä ihmissuhteissa, että pystyt sanomaan, laittamaan niitä omia rajoja ja ei se ole hylätäkään. Niin. Niin tässä tosiaan saatoin jo niin kuin sanoakin jossain vaiheessa, että mulla meni ehkä tämä uhrautuminen, kun mä huomasin
että mulla on tämä todella, todella vahvana, niin meni sitten jo vähän liian yli jossain vaiheessa. Sitten mä aloin jo olleen niin kuin oikeutuksen siellä tunnelukon puolella. Että niin kuin, mutta nyt mä oon ottanut vähän rauhallisemmin, että, niin kuin, että ei kannata mennä ääripäästä toiseen. Että tuntuu, että vastasi kaikkeen niin kuin ei, tai kun harjoitteli tavallaan sitä. Mutta sitten sekin oli nyt sitten, että hei, mä olisin oikeastikin halunnutkin mennä. Tavallaan saat sä kiinni, mitä mä yritän sanoa. Kyllä, mä tajuan hyvin kirkkaasti, mitä sä niin oot sanomassa tuosta terveestä itsekkyydestä, mutta se, että sillä omien rajojen laittamisella tokikaan tarkoiteta sitä, että olisi semmoinen niin kuin itsekeskeinen, että ei enää kykenisi niin kuin ajattelemaan millään tavalla, että miltä nämä ratkaisut toisista tuntuu, että sitä me ei tässä kumpikaan tarkoitetaan, mutta se, että saan hyvin kiinni, mitä sä tuolla tarkoitit tuolla esimerkiksi. Joo. Mutta siitä se varmaan lähtee se toipuminen sitten, että eka voi tulla tuommoisia ääriajatuksia tai tuommoisia äärimmäisiä sitten tekoja sinänsä, mutta sitten pikkuhiljaa ja pieniä askelia. Ja ehkä hyvä kysymys on, että mitä minä tarvitsen nyt ehkä siinä mielessä, että jos joku pyytää vaikka muuttoavuksi lauantaina. Ja jos ei se vaan niin kuin nyt, että mä olin just miettinyt, että mä lepään tämän viikonlopun tai käyn korkeintaan jossain kävelyllä, niin tavallaan, että kysyy sitä, just toi, että mitä itseä rakastava ihminen tekisi sitä, niin kuin, vaikka tietää, että siellä on muutto käynnissä, mutta heillä on ehkä muitakin, joita kysytään tai jotain. Aina ei tarvitse niin kuin jaksaa. Että tosiaan, niin kuin säkin sanoit tuossa jossain välissä siitä burnoutista, että siis tämmöinen, kun on ihan tämä uhrautumisen tunnelukko päällä, niin siellä on ihan siis hirveitä fyysisiäkin oireita, että se kehokin saattaa alkaa oireilla migreeninä, vatsaoireina, niin kuin, että kun alkaa voimaa niin huonosti. Joo. Sitten niin tietysti nämä psykosomaattiset oireet ja ynnä muut, mutta ajatellaan sitten, vielä palataan tuohon ihmissuhderintamaan, niin oletko koskaan niin pysähtynyt pohtimaan, että minkä kaltaisia kumppaneita uhrautuva tai tämä uhrautumisen tunnelukon omaava ihminen löytää itselleen parisuhteeseen? Onko ne jotenkin niin poikkeuksellisia, jotenkin tarvitsevia, että sä joudut aseen? Kyllä mä sanoisin, että usein semmoinen vaativa ja uhrautuva saattaa hyvinkin mennä tämmöiseen epäterveeseen suhteeseen. Nimenomaan tarkoitan epäterveellä sitä, että se ei ole tasavertainen se suhde. Ja esimerkiksi paljon on niin kuin alkoholistiperheitä, jossa sitten on se alkoholistin läheinen on tosi uhrautuva ihan, koska silloin on helpompi elää ja hengittää ja lopulta siinä hukkaa itseensä kokonaan. Joo, ja se semmoinen marttyyrin viittahan kuuluu vähän tähän tunnelukkoon. Minä nyt tässä toi oli muuten hyvä sanoa, että kumpi se on, niin onko se niin semmoista auttamista, niin kuin halusta, vai onko se sitä pakonomasta auttamista, niin tavallaan, että jos sä sitten niin kuin valitat siitä, että sä autat jotain, niin silloinhan sä huomaat, että hei, että tämä on nyt niin kuin ylittynyt mun niin kuin raja, että sä oot vaikka mennyt auttamaan, ja sit sä valitat jollekin toiselle kaverille, tai joku kaveri, jolla on tämä uhrautumisen tunnelukko, niin voisikohan tässä sitten sanoa, niin kuin, että jos on mennyt auttamaan ja valittaa ja juorua ja puhuu rumasti sitten siitä vaikka autettavasta, niin kyllä mä siinä kohtaa sitten ehkä voisin sanoa, että onko tämä nyt sitten, kärsitkö uhrautumisen tunnelukosta? Niinpä, joo, kyllä. Sitten toinen tulokulma toi, että jos sieltä löytää sen sellaisen negatiivisen niin kuin tulokulma siihen, että valittaa siitä, että kuinka minä nyt uhraudun, niin toinen näkökulma voi olla myös se, että mä kiillotan sitä mun omaa sädekehää, että mä teen itsestäni sen korvaamattoman ja tavallaan sieltähän se tulee sitten se läheisriippuvuuteen sairastumisen ydin, koska mä olen tärkeä jollekin ja mä saan siitä positiivista palautetta, että mä suoritan
sitä elämää ja muilla on tosi helppoa olla mun ympärillä ja toisilla on tosi turvallista olla, kun kyllä se Sanna hoitaa tai Camilla hoitaa tai kuka hyvänsä siinä nyt onkaan, niin Mm. se on se syntysyys siinä, että me on saatu alun perin hyvää palautetta siitä meidän ahkeruudesta ja sun muusta ja sitten se sädekehä päällä mennään siellä ja ollaan Niin. korvaamattomia Mm. pelastajia kaikissa tilanteissa ja semmoisia Ja tästä tunnelukosta toipuminenkin on pieni este ehkä se, että sitten kun sä oikeasti alat laittaa niitä rajoja ja alat ajattelee itseesi, niin sitten nämä, jotka on susta hyötynyt eniten, niin alkaakin sanoa, että hei, että onko susta tullut itsekäs vai niin kuin, että ei näyttäydykään enää niin kauniilta se käytös, niin sitten sit voi helposti taas palata sinne vanhaan, mutta se pitää vaan kestää. Se ei kauaa kuitenkaan kestä, että ihmiset sitten oppii, että ei se aina sanokaan joo enää, että näihin mun valtaviin pyyntöihin. Niin. Joo. Joo. Mä oon tuossa aikaa höpisty jo menemään, niin meillä alkaa tämä podcastin loppu hämöttää, niin pitäisikö meidän vielä käydä mutka kuitenkin siinä toipumisessa, että mitä se nyt on sitten, kun me ruvetaan tunnistamaan tätä meidän tunnelukkoon liittyvää problematiikkaa ja mitä ne on ne toipumisen askeleet sitten konkreettisesti. No, näitä kyllä tässä jo käyty, mutta jos jotenkin niin tiivistää tuossa, että mitä se on se toipuminen, terveiden rajojen asettaminen, miten siinä onnistuu? Onko sulla jotakin hyvää käytännön vinkkiä? No tavallaan, että saa siitä ajatuksesta kiinni, että niin kuin omat tarpeet, eli minun tarpeet on ihan yhtä tärkeitä kuin muidenkin. Että ei ehkä ajattele, että toisten tarpeet on, koska se on se ydinajatus ehkä uhrautuvalla, että muiden tarpeet on tärkeämpiä kuin muun, kun eihän minua varten tarvitse. Niin tavallaan just, että kyllä minuakin varten tarvitsee ja minullakin on oikeus niin kuin voida hyvin. Että jotenkin sitä ajatusta niin kuin, kirkastaisi. Ja sitten niin kuin ne rajat, vaikka tuntuu, että sanoo sit ei tai mitä nyt sitten rajaakaan, niin että tavallaan se ei välttämättä vie ihmisiä kauemmas, vaan tuo ehkä lähemmäs. Ja jotenkin kaikki siis ihan perusasioista niin kuin se itsestä huolehtiminen on tärkeää. Niin, että siinä kohtaa, kun minä tunnen jotakin tunnetta, tai olen esimerkiksi väsynyt ja multa tullaan pyytämään vielä jotakin palvelusta, vaikka mä oon niin ihan loppu, katki, poikki, niin siinä on ensimmäinen kohta pistää se koetin kivelle, että josko mä pystyisinkin sanomaan, että nyt ei kuule rakas lapsi tai ystävä onnistu, että äiti on nyt tai Sanna on nyt sen verran burnoutissa tässä, että mä mielellään tuonne saunaan ja mussukan viereen nukkumaan, että siinä on mun ohjelma. Niin, kyllä. Mutta kaikesta voi toipua, mutta aina taas niin kuin ollaan näissä monesti sanottu, että ei voi toipua mistään, jos ei huomaa mitään. Jos se kaikki epänormaali on normaalia, niin silloinhan ei muutosta tule. Mutta just tiedostaa, että niitä asioita, että niin kuin vaikka tulee se joku pyyntö jostain ja sanoo taas, niin kuin, okei, mä tuun. Ja se tuntuu vaikka ihan kehossa, että ei hemmetti, mitä mä menin tekemään. Niin sekin on jo tunnistaminen ja ehkä ensi kerralla jo sitten osaa sanoa, että ei. No entäs sitten tämä syyllisyyden tunteen kanssa toimeen tuleminen siitä, että pistääkin niitä omia tunteita ja tarpeita joskus siinä vaakakupissa sinne painavammalle osalle? Niin, siihenkin varmaan joku lause hokee itselleen, että se jää päähän, että minäkin olen tärkeä. Kyllä. Ja se tarttuu hetkeen ehkä, että jos mulla on hyvä, jos tämä asia tuottaa mulle hyvää oloa, niin ei mun tarvitse tuntea siitä oikeasti syyllisyyttä. Että se, että me ei tarvitse pelätä sitä onnellisuutta ja sitä hyvää oloa,
mitä tämä elämä voi tarjota myös meille, kun me pystytään päästään näistä meidän tunnelukoista tavallaan niin kuin irti, että ei tarvitse kärsiä eikä uskoa niitä vanhoja viisauksia, että pitäisi jotenkin niin kuin suorittaa tämä elämä ja olla ahkera ja osaava ja pärjäävä ja menestyvä ja olla hienot sellaiset ja tällaiset jutut ennen kuin mä olen tehtävä, vaan todeta, että minä riitän. Mutta kuulijalle niin kuin voi sanoa, että jos tunnistit itsesi tästä jaksosta, niin sussa ei ole mitään vialla. Että se uhrautuminen kertoo siitä ehkä historiasta, ei niin kuin arvosta. Kyllä. Joo. Joo, ja sitten sehän, kun me ruvetaan pyörittämään näitä meidän tunnelukkoja ja tehdä sitä teoreettista tunnelukkojen tarkastelua, niin joskus on ihan terveellistä myös hakea apua siihen, että ennen kuin tarvitsee vajota sinne burnouttiin ja masennukseen. Niin. Meillä loppuu nyt justiinsa aika. Joo. Ja Camilla oli taas tosi mukava rupaatella. Meni äärettömän nopeasti tämä meidän aika. Ja aina menee. Mitäs seuraavaksi? Palataan ensi jaksossa sitten, otetaan oikeutuksen tunnelukko. Meillä on oikeutus. Anteeksi, ulkopuolisuuden tunnelukko. Kyllä, joo, otetaan ulkopuolisuus, selvä. Ulkopuolisuus, niin